Tervetuloa uuden videon pariin. Tämän videon aiheena on Pihtiputaan tapahtumat vuonna 1969, joista on tehty myös elokuva 8 surman luotia. Seuraatko videoitani, mutta et ole tilannut vielä kanavaani? Siinä tapauksessa pyytäisin tilaamaan kanavani. Kiitos jo etukäteen. Ja kuten olen aikaisemminkin luvannut, mikäli saan 2000 tilaajaa täyteen, tien jonkin sorttisen paljastusvideon. Ja kaupallisena tiedotteena kertoisin, että jos olet historiasta tai ihan vaikka kirjoista kiinnostunut, suosittelen kokeilemaan BookBeatia. Ja uutena käyttäjänä saat 30 päivää nyt kokeiluaikaa ja siihen kylkeen 20 tuntia äänikirjojen kuuntelua. Linkki tulee tuohon ylös sekä tuohon kommenttikenttään. Mutta sitten itse videoon. Seitsemäs 3.1969. Tauno Pasasella on viikon viinaränni jo takana. Kesken ruokailun Tauno hermostuu ja alkaa riehumaan niin veitsen kuin aseenkin kanssa. Syynä tähän hermostumiselle oli se, että heidän poikansa oli Taunon mielestä jättänyt hanskansa väärään paikkaan. Liisa-vaimo ja teini-ikäinen poika ottavat kotoaan ritolat ja poistuvat naapuriin. Tauno käy myös riehumassa naapurin ovella pääsemättä sisään. Naapuri soittaa poliisit paikalle ja varoittaa poliiseja Taunosta jo etukäteen. Poliisit tuntevat Taunon hyvin ja heillä on aseet mukana. He alkavat nousta yhtenä jonona kohti Pasasten taloa. Naapurit olivat myös varoitelleet poliisia Taunon hyvistä ampumataidoista. Mutta tästäkin huolimatta poliisit luottivat puheenvoimaan. Tauno särkee talonsa ikkunoita ja ampuu kohti poliiseja noin 50 metrin päähän, josta poliisin virka-aseiden kantomatka ei riitä ampumaan takaisin. Laukaukset ovat tarkkoja. Siitä kertoo jo sekin, että kahdella poliisilla on reikä otsassa ja kahdella keskivartalossa. Tauno ampui ensimmäisenä poliisin, joka kantoi konepistoolia. Seuraavana poliisista hän ampuu kamarin ikkunasta ja vielä pihapolulle hän ampuu kahta poliisia lähietäisyydeltä. Tapahtuma on ohi nopeasti ja tämä voidaan todeta jo siitäkin, etteivät poliisit ehtineet ampua kertaakaan takaisin. Tämän jälkeen Pasanen laittaa aseensa lumeen pystyyn ja marssii naapuriin. Hän käskee naapurin soittaa nimismiehelle ja kertoa neljästä vainajasta hänen pihapolullaan. Nimismies hälyttää apuja naapuripitäjistä ja kaikkien yllätykseksi Pasanen antautuu ilman vastarintaa. Toki häneltä löytyy verestä alkoholia 1,21 promillea. Vainajat haetaan hevosella pois. Vaimo kertoo Taunon olleen työtön. Seuraavaksi lainaus vaimon sanoista. Sitaatti auki. Kortistoon pyrki, ajettiin ulos. Se vei miehen mielen katkeraksi. Mökkivelkaa on, lehmille on heinät ostossa. 4 lasta huolettavana, rahaa olisi ollut pakko saada. Sitaatti kiinni. Vaimo on sitä mieltä, että korvien välissä on täytynyt tapahtua jotain, koska eihän tällainen tapahtuma voi olla pelkästään alkoholin tekoisia. Ja hän oli myös sitä mieltä, että he olivat tavallinen normaali perhe, ja kyllähän he välillä riitelevätkin, kuten muutkin perheet. Tutkinnassa Pasanen myöntää tunteneensa poliisit, mutta kieltää tämän ollen minkälainen kosto. Ja hänhän oli poliisien vanha tuttu. Hänellä oli muun muassa pontikan keittämistä, myyntiä ja hallussapitoa, josta hän oli aikaisemminkin ollut tekemisissä poliisin kanssa. Ja poliisit olivatkin käyneet useasti rauhoittelemassa villintynyttä Pasasta.
Mielentilatutkimus nostaa esiin muistot poliisin kovasta kohtelusta Pasasta kohtaan. Ja tämä on voinutkin laukaista jonkunlaisen reaktion poliiseja kohtaan. Siinä todetaan myös Pasasen olevan maltti, rauhallinen ja pystyy hallitsemaan hermosta selvinpäin, mutta kun kyseessä on viinaa, niin tilanne onkin jo aivan toinen. Pasanen katuu tekoaan, ja hän kertookin alkoholin astuneen hänen elämänsä jo 10-vuotiaana. Ja hän oli harkinnutkin itsemurhaa, jotta pääsisi alkoholista eroon. Hovioikeus katsoo Pasasen olleen täydessä ymmärryksessä, ja hän saa 4-kertaisen elinkautisen rangaistuksen ja lähetetään ensiksi Vaasan lääninvankilaan, josta matka jatkuu sitten Riihimäelle. Tapahtumista on tehty myös TV-sarja nimeltä 8 surman luotia, joka alkoi televisiossa pyörimään 29. maaliskuuta vuonna 1972. Ohjaaja Mikko Niskanen saa Jussi Palkinnon ohjauksesta ja miespääosasta, sekä lopumalla vuotta tulee vielä valtion elokuvataiteilijapalkintoa. Tauno Pasanen hyväksyy tämän teoksen, mutta kritisoi sen yksityiskohtia. Yleinen kansan mielipide on kuitenkin tätä teosta vastaan. Pasanen anoo armahdusta presidentti Kekkoselta, mutta turhaan. Vuonna 1982 Kekkosen saappaisiin astuu Mauno Koivisto, joka myöntää sitten armahduksen Pasaselle. Pasanen palaa yhteen Riihimäellä asuvan vaimonsa kanssa, mutta he eroavat vuonna 1992. He pysyvät kuitenkin väleissä. Elokuussa 1996 Pasanen ja hänen ex-vaimonsa ovat ryypiskelemässä ja tämä ryyppyreissu päättyy perin ikävästi, koska Pasanen surmaa ex-vaimonsa. Molemmilta löytyy verestä lähes 2,5 promillea. Riihimäen käräjäoikeus tuomitsee Pasasen 7 vuodeksi vankeuteen täyttä ymmärrystä vailla olevana tehdystä taposta, mutta tuomissa todetaan Pasasen ollen alentuneesti syyntakeinen. Tie vie Hämeen läänin vankilaan, ehdonalainen vapaus koittaa sitten helmikuussa 2000. Vuonna 2019 Tauno Pasanen elää yhä. Ja en löytänyt ainakaan, että hän olisi siirtynyt yläkertaan. Ja tähän en ota sen enempää kantaa, koska en tiedä, mitä on tapahtunut. Joka tapauksessa, kiitoksia kun katsoit videon. Ja nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on moro.